poika, hienosti. Siitä se lähtee. Nyt ollaan tarkkana. Hyvä! Hyvä, hieno! Hyvä, hieno, hyvä poika. Nyt tarkkana. Hieno poika, hyvä! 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 Hieno! Hyvä! Brrr. Hyvä! Brrr. Hyvin aika! Hyvä! Ei haittaa! Brrr. Kiinni! Hyvä! Mennä! Hyvä! Kiinni! Hieno! Hieno! Hyvä, jatka vaan! Brrr. Ei tarvi mennä niin kovaa. Hyvä! Brrr. Brrr. Este. Hyvä! Takaisinpäin. Hieno! Hyvä! Hieno poika! Ja kiinni! Brr. Brr. Ja brr. Ja brr. Ja brr. Hieno! Oikein hyvä! Hyvä! Kiinni. Hieno. Hienosti. Hyvin. Hienoa.